Jälleen oli kulunut vuosi itsenäisen vapaan Suomen historiaa. Jokainen maapallomme asukas oppi tietämään, mitä on Suomi ja suomalaisuus. Saattaa olla Riipasen kovan kännin tänään. Pistä Jari se viinapullo pois. Kuinpas kiehahti? Tultiin Mihailikaan just vittu holvista läpi. Up in the asshole of Timo. Muuten hyvin, mutta täällä ei ole työpaikkoja. Kurkistelet siellä. Ai vittu kun sä Selvä. Äkkiä vittu, mä oon ihan jäässä! Oi! Hyi vittu! Mähän sanoin, että mä en vedä vittua enää kertaa. 2 kilon siika! Ei mikään me saatana pohtuilla. Ottamaan saatana! Ja tähän me varmaan voimmekin päättää historialliseen kädenpudistukseen. Mutta joulukuun 6. päivän taivaan alla ulmuaa mahtavana siniristilippu, itsenäisyytemme symboli.